tulossa 4 levytystä. Et... Tuli vai? Joo. Et tota, mut, et millainen toi, niin kun, mua kiinnostaa, millainen toi biisinteko prosessi on? No joo, itse asiassa se ei ehkä ole ihan semmoinen niin kuin kaikkein perinteisin. Että, tota, aika lailla niin kuin, sanotaan, että 90% kalmankantaja niin kuin, levyistä syntyy silleen, että niin kuin aina se siitä yhdestä sessiosta, eli yhdellä istumalla periaatteessa niin kuin, saatan tehdä sen niin kuin, koko levyn materiaalin silleen, niin kuin ainakin sen selkärangan sinne. Että se ei ole semmoinen niin kuin, pitkällisen harkinnan tulos, vaan se, niin kuin, ne biisit vaan tulee ja sitten mä katson niistä, että onko se, niin kuin, onko se sopiva paketti. Ja tolle, että on niin kuin, hyvin harvoin poikkeuksia, että mä oon saattanut tehdä silleen, niin kuin, esimerkiksi vaikka niin kuin parin kuukauden sisällä niin kuin niitä biisejä erikseen. Että kyllä ne yleensä syntyy sitten niin kuin silleen yhdessä läjässä aina. Joo, miten sitten toi levytyspuoli, että miten se on yleensä hoidettu? No, mähän on periaatteessa siinä mielessä niin kuin ihan omavarainen, että nykyään ei ole enää niin kuin erillistä studiotilaa sinänsä, mutta tota, me duunaille himassa aika paljon kaikkea, koska kuitenkin niin kuin suurimmassa osassa levyistä on myös niin kuin konerummut, niin se poistaa sen yhden ongelman niin kuin sen äänityksen suhteen, että pystyy periaatteessa kaikki pystyy tekemään ihan niin kuin tuossa kotikoneen äärellä sitten. Joo, sulla on tota, tällekin vuodelle on suunnitteilla, mutta se sitten vähintään 3 julkaisua, niin tota, mistä tämä kaikki luovuus ja energia sitten tulee? En mä tiedä, varmaan mennyt vähän paskemmin tässä nyt. Niin kuin, tiedätkö, mitä enemmän vituttaa, niin sitä enemmän tulee biisejä. Että, niin mä, kyllä mä voisin niin kuin sanoa tähän helposti, että kyllä toi hemmetin niin kuin toi ruttotilanne täällä, niin kyllä se vaikuttaa siihen. Että kun ei pääse viettää aikaa baarissa niin kuin tuhlaamaan itseensä sinne, niin tota, pitää olla himmassa, niin sitten niitä biisejäkin tulee, kun tylsistyy muuten ihan täysillä. Joo, onko tämä korona-aika nyt sitten jotenkin, että onko se vaikuttanut siihen itse biisin tekoon jotenkin sulle? No en mä usko, että se siihen on vaikuttanut niin kuin, sillä tavalla, että ehkä nyt on vaan sitten ollut pikkasen enemmän niin kuin, aikaa löytynyt siihen biisin tekemiseen, ja just se niin kuin, just se, että yrittää niin kuin tappaa sitä aikaa sit himassa, kun ei oikein voi missään muuallakaan olla. Kun ei tuo metässäkään aina jaksa olla. Joo, sä sanoit, että noi levyt valmistuu yleensä semmoisessa niin kuin yhdessä sessiossa, niin millainen tilanne se sessio sitten on? Että lukittauduko sä studioon ja päiväksi vai miten se menee? No joo, siis kyllä se aika lailla on just sitä, että tota, sit laitetaan niin kuin puhelimet ja muut pois ja tota, vaan niin kuin keskitytään siihen yhteen hommaan sitten. Eikä siinä, no ei siinä nyt kauheasti tule mieleenkään edes niin kuin katsella mitään puhelimia tai vastailla mihinkään puheluihin tai olla kenenkään kanssa niin kuin missään kontaktissa siinä aikana, kun niin kuin itse tekee sitä. Että tota, mulla on kuitenkin se hyvä puoli, että mä asun tällä hetkellä yksin ja mä teen himassa. Täällä ei kukaan häiritsemässä voi, niin mä saan olla ihan rauhassa. Joo, vähän tota Surun vuodet -kirjaa sivuten, niin tota, mitä ajatuksia se herättää, että tota, matka on kalmankantaja niin kulkenut jo semmoisen vuosikymmenen? Joo, periaatteessa olisi ollut kyllä silleen niin kuin fiksumpi, että se kirja olisi tullut vasta niin kuin tänä vuonna, kun se tuli se 10 oikeasti täyteen. Mutta siis aivan törkeä makeettu. Et silloin kun mulle sitä ehdotettiin jo niin kuin pari vuotta sitten tuon GSP-toimesta, niin, tota, niin olin heti silleen niin kuin ihan tiedäkö, täpinöissä, että kyllä saatana, pakkohan se on, niin kuin jos joku kerran haluaa semmoisen tehdä, niin totta kai me tehdään se. Koska sehän on ihan törkeä hieno paketti sitten tuli. Joo, miltä se niin kuin tuntuu, että on vuosikymmen vierähtänyt?
kauhean nopeasti se meni kyllä. Tai silleen, että niinku, mä hokasin tuossa itsekin vasta niinku vähän aikaa, että hei, että nythän on oikeasti niinku tämä bändi tai projekti, niin tämä on nyt ollut jo vuosikymmenen kuitenkin tässä. Ei se tunnu siltä. Joo, miten paljon toi homma on sun näkökulmasta muuttunut esimerkiksi itekasta Elämä on kuoleva huora -demosta silloin 2011? No itse asiassa kalmankantajan suhteen niin tämä niin bändirakenne ja muutenkin tämä koko prosessi on pysynyt suhteellisen muuttumattomana. Et se oli silloin alussakin oli toinen laulaja, Nag oli siinä niin kuin mukana, ja silloinkin mä tein biisit yksin, äänitin, ja sitten sen jälkeen annoin ne laulajalle, joka tekee sanat ja laulaa ne sitten sen jälkeen. Niin ei se niin kuin periaatteessa tähän päivään, niin ei se muuttunut sinänsä, että kyllä edelleenkin niin kuin mä teen biisit ja sitten joko Tyranta tai minä tai joku vieraileva hyviä saattaa niin kuin vetää siihen laulut sen jälkeen. Ja mä ennen kaikkea mä pyydän aina sitä, että kuka ikinä siinä laulaa kyseisellä levyllä, mitä tehdään, niin laulaja tekisi itse sanat. Et se on niin kuin, mun mielestä se on aina paljon helpompi sovittaa niitä omia tekstejä biisiin kuin se, että sulle annetaan joku valmis paperi ja sitten sä yrität siitä niin kuin tavaa ja saada niitä menemään oikeisiin kohtiin. Se ei, mun mielestä se ei vaikina niin luonnollinen tapahtuma sitten. Joo, jos toi Surun vuodet katsoo 10 vuotta taaksepäin, niin mites sitten 10 vuotta eteenpäin, että onko sulla jotain niinku tollaisia, nythän ei tietenkään voi hirveästi mitään suunnitella, mutta onko sulla jotain tollaisia isoja linjoja, että mihin suuntaan kaavankantaja olisi menossa? Eihän sitä varmaan olisi hengissä näin 10 vuoden päästä. Hyvä, jos voi funtsia edes, niin kuin sanotaan, edes vuoden päähän. Että niin kuin, ei tässä ole, ei mulla ole niin kuin bändin suhteen, ei mulla ole mitään muuta ajatuksia kuin se, että kunhan nyt loppuvuodesta pääsisi keikoille. Se on ainoa. Ei mua niin kuin, ihan suotta sitä alkaa edes niin kuin, suunnittelemaan, koska ei sitä koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Joo, varsinkin tällä hetkellä näinhän se on. Jos puhutaan vähän tuosta sun musiikin henkisestä puolesta, et ihan ensinnäkin, että löytyykö kalmankantajasta tällainen henkinen puoli ja kuin tärkeä se on? Tuo on itse asiassa aika vaikea kysymys, koska niin, periaatteessa se niin kuin sanotuspuoli ei ole koskaan ollut ainakaan mun omasta mielestä silleen niin kuin kaisti pääosassa tuossa musiikissa. Mä oon aina pyrkinyt siihen, että yritetään maalata sillä kokonaisuudella jonkunnäköisiä fiiliksiä ihmisille, ja sitten ihmiset löytää sieltä, mitä ne löytää. Mutta onhan sitten taas niin kuin, esimerkiksi sanotukset, joita Tyrant on tehnyt, niin siellä nyt on ehdottomasti niin kuin satanismi on läsnä niin kuin niissä teksteissä, koska se on Tyrantille taas niin kuin semmoinen tärkeä asia. Ja kyllä mä näkisin itsekin, että se niin kuin se tematiikka sopii, koska black metalista kuitenkin puhutaan vielä, niin se pitää aina olla mun mielestä se elementti, niin kuin pitää olla jollain tavalla läsnä. Et sä voi tehdä black metalia, jos sä laulat jostain parisuhdekriiseistä, niin ei se niinku, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Joo, sä mainitsit ton satanismin ja black metalin, niin onko sulla vahvaa mielipidettä tästä black metalin nykytilasta, vai onko se ylipäätään tärkeää? No en makkaasti jaksanut tuhlata ajatusta niin kuin black metalin nykytilalle. Se nyt on hipsterit ja sitten noi heilaajat on vähän niin kuin yrittänyt viedä sitä. Että siellä on niin kuin politiikkaa on sotkettu mun mielestä
ihan niin kuin turhanpäiten siihen hommaan messiin, kun ei se siihen alun perinkään ole kuulunut. Niin, niin tota, mutta en mä vaivaudu ottamaan mitään stressiä tuommoisesta, koska sitä vaan tekee niin kuin omaa juttuunsa ja ei mulla ole merkitystä oikeastaan mulle. Joo, kuunteleeko sä paljon uutta Blackista tai uusia bändejä? Joo, siis kyllä. Mielenkiinto on kyllä säilynyt sinänsä, niin kuin, että aina sitä haluaa löytää uusia bändejä, vaikka niitä vanhojakin bändejä on niin kuin ihan jumalattomat määrät kuunneltavana, mutta tota, mut kyllä se silti aina niin kuin kiinnostaa löytää jotain uutta, vaikka ei se olisiko periaatteessa mitään niin kuin pyörän uudelleen keksimistä, niin aina niitä uusia niin kuin makeita fiiliksiä uusista bändeistä löytyy kuitenkin sitten joistain. Niin kyllä mä seuraan niin kuin siinä mielessä, tai jopa niin kuin ihan silleen niin kuin etsin netin syövereistä, niin kuin mitä tapahtuu ja löytyykö jotain siistiä vielä.